Ennen vanhaa lehmiä kuljetettiin ympäri lehtien syömässä. Se oli toisenahan paimenella kovaa homma koittaa saada niitä kotia lypsettäviksi. Ja menihän siinä maitoakin hukkaan niihin kulkemisiin. No nyt on tultu sitten niin viisahiksi, että on ruvettu rakentamaan semmosia hirveän suuria navetoita, jos on vaikka heti 100 lehmää, kun se kannattaa sillä konstin paremmin. No ihmisiin tätä on sovellettu jo kauan. Me on kerätty klimppeihin, että niitä on helpompi lypsää. Näitä klimppejä sanotaan kaupungeiksi. Ne on semmosia ihmisnavetoita. Joku aivan tykkäävätkin siitä, kun niitä lypsetään kaiken päivän. Se on ihmisestä tullut semmoinen tuotantoelukka, joka on pistetty riimulaa kiinni semmoiseen näkymättömähän koneeseen. Se kone jauhaa jatkuvalla syötöllä rahaa maailman sikarikkaille ihmisille, semmoisille, joiden ikäpäivänä näkää siellä kaupan kassaikoissa. Ja se on siitä merkillinen härveli, että se saa ihmisen tarvitseen mitä ihmeellisimpiä asioita. Ja heti kohta, kun sä oot saanut kannettua ne kamppeen kotiesi, ne alkaa jo tuntua vanha-aikaisilta. Jos ei muuten, niin ainakin se väri on jo väärä. Ja se on kohta lähettävä hommahan kaupasta uutta. Missä on tämä koneruun yski? Saa nähdä, onko voitelusta hyötyä. Kovasti ne joku koittaa. Se oli ennen 1 päivä viikossa, kun sai kulkia ilman suurempaa liekaa, mutta nyt on saanut senkin voijeltua lypsypäiväksi, ettei joo koneehen saa tyhjä käydä.